mahtavan mukavaa päivää teille ja lämpimiä terveisiä täältä napapiiriltä. Luontoäiti rakastaa kevättä. Täällä Lapissa se hemmottelee meitä päivä päivältä lisääntyvällä valon määrällä. Aurinko ei pitkän talven jälkeen malttaisi millään mennä iltaisin nukkumaan, kun pitää sulatella lumet, pukea puut vihreiksi ja toivottaa muut linnut tervetulleeksi takaisin kotiin. Keväällä luonto täyttyy myös uudesta elämästä. Pienet porovasat harjoittelevat ensiaskeleiden ottamista. Ihan helppoa se ei ole, mutta onneksi on vanhempia konkareita näyttämässä mallia. Ehkäpä tämä pikkuinen liittyy jonain päivänä oikeiden joulupolvien seuraan. Me kaikki olemme osa luontoa. Pidetään siitä hyvää huolta yhdessä.